Media, jotta maailma kuulostaisi paremmalta. Laura oli kysynyt tekoälyltä apua luovaan työnhakuun ja sai loistoneuvon. Nyt mentiin. Rekrytoija sekä muu johto istuivat huoneessa. Laura veti täysin palkein tätä varten vuokraaminsa karaoke-laitteisiin uudelleen sanoitettua klassikkoa. Te tarvitsette mua! Työhaastattelijan ilmeestä huomasi, että ne kiireessä unohtuneet pari laulutuntia eivät olisi olleet huono idea. Duunit me jäämme! Sinä päätät, miten erotut muista. Mutta Duunitori tarjoaa uusia tapoja löytää työntekijöitä tai työntarjoajia. Katso lisää duunitori.fi. Joni kysyi tekoälyltä apua luovaan työnhakuun ja sai loistoneuvon. Nyt mentiin. Kun tatuoija oli päässyt lauseen, pätevä HR-ammattilainen heittää kroppaa likoon kohtaan, Joni päätti, ettei ehkä kuitenkaan tällä kertaa tatuoi haettavan yrityksen nimeä ihonsa. Sinä päätät, miten erotut muista. Mutta Duunitori tarjoaa uusia tapoja löytää työntekijöitä tai työntarjoajia. Katso lisää duunitori.fi. Ja. Ensi reaktio. Mä oon niin helkkari helpottunut, että nää on helkkari hyvin. Woo! Kiitos. Mä näin vähän painajaisia, että mitä siinä tehdään, kun omassa mielessä on vaan, että ei ole soiva peli ja ihan täyttä kuraa. No just noin. Mutta ja sitten totesin myös, että jos ensireaktio haetaan, niin se joko on tai se ei ole. Paljon hyvää, niin kuin tuossa nyt todettiin, että uusi tapa miettiä, että onko ehdotus sellainen, mitä kannattaisi tehdä sieltä Bauerin muistisäännön kautta. Toinen maailmalla totuttu, mikä on mun mielestä kanssa hyvä, on ROI, eli onko se relevantti, omistettava, innostava, niin tässä on ihan selkeästi. Hyvä, kun teitte kaksi, niin heti näkee, että siinä on konseptin paikkaa, voisi pitkäjänteisesti käyttää, tehdä, ja siihen tulisi jopa vähän tämmöinen suomalainen yleisö kuitenkin tykkää vähän niin kuin sketsisarjoista sen takia, että siellä on se sama vitsi, joka toistuu, mutta sitä varioidaan. Ja sitä voi varmaan tehdä lyhyesti, pitkästi. Tykkäsin, siellä oli lempeästi mukana just sitä anarkismia, että niin kuin tempo oli niin kova vauhti, että varmaan joutuu vähän autoskin hidastaa, että mitä siinä tapahtuu, kun se tempaa mukaan. Brändi tuli hienosti esiin, jinglet oli kohillaan, ei ole sattumaa. Ja hyvin tuo esiin myöskin sen vaikeuden, minkä kanssa me Duunitorilla painitaan ja yritetään auttaa sekä osaajia että työnantajia, että rekrytointi, uuden unelman löytäminen, niin siinä on paljon semmoista ulkokultaista teatteria ja ohjeita ja hittovia, jos ne ihmiset nyt menee sinne ChatGPT:hen ja kysyy lupia tai tapoja löytää töitä tai työnantajaa, että miten me voitaisiin olla houkuttelevampi työnantaja, niin todennäköisesti sieltä tulee ehkä vieläkin vähän semmoisia hallusinoivia vastauksia vuodelta 2021 internetistä jollain, ja kaikki on aika geneeristä ja yleistä, niin siinä missä, niin kuin missä tahansa muussa työnantajille niin kuin brändin rakentamisessa tai osaajana työn hakemista tai sitä, niin oikeastaan se oma aitous, oman niin kuin ytimen löytäminen, että se mitä me Duunitorilla yritetään lisätä työmarkkinaan, että siinä olisi mahdollisimman aito dialogi käynnissä eikä mikään teatteri, että työnantajat, työpaikat yrittää kertoa kiiltokuvin asioista eikä kerro mitään konkretiaa, ja sitten toisaalta me myöskin sitten työnhakijoina ja osaajina helposti kerrotaan kaikki, että ollaan moniosaajia, hyviä tyyppejä, ja työnantaja sanoo, että tämä on näköalapaikka, ja molemmat on silleen, että mitäköhän ihmettä tämä tarkoittaa. Et siinä on, niin kuin sanoisin niin kuin tämän päivän aiheesta, siinä on niin kuin kaksi tekoälyä, jotka juttelee keskenään, ja kumpikaan ei tajua mitään. Et aito dialogi ja kunnon puheet, maalaisjärki siellä rekrytoinnissakin auttaa, ja mun mielestä tästä tuli valtavan hienosti esiin se, että ei ole semmoisia vippaskonsteja, on vaan inhimillisyyttä ja kohtaamisia. Et mitä aidommin se tapahtuu, niin sitä parempi. Bauer Media, jotta maailma kuulostaisi paremmalta.